Hei, tämä on Kiuruvesi TV ja tänään me puhumme Hingunniemen kesähummauksesta. Tervetuloa mukaan! Kamera käy. Saako tulla? Oletteko te valmiita? Joo. No niin, on tultu tänne Hingunniemeen ja tässä on opiskelijoita Enni ja Amanda ja ammatinohjaaja Sini. Ollaan täällä, voisi sanoa, Kiuruveden kauneimmalla paikalla Hingunniemessä ja Jamppa Ponikin on menossa mukana. Tämä Jamppa Poni taitaa olla aikamoinen persoona, Sini. Joo, tämä on semmonen tähti, että se on jo puukattu muun muassa Iltatorille ja hummauspäivään ja semmonen paljon kysytty ponitapahtuma. Kyllä, ja tosiaan 7.6. on täällä kesähummaus koko perheen tapahtuma Hingunniemessä. Minkälaisiin odotuksiin siihen tapahtumaan? No odotetaan paljon kävijöitä, että täällä on myös esteratsastuskilpailut samaan aikaan ja paljon tapahtumia tuolla löytyy lapsille ja koko perheelle. Ja että toivotaan paljon kävijöitä Hingunniemeen. Kyllä, eli jo ihan sieltä sanotaanko pennusta lähtien sitten niin sanotusti tutustutetaan nuoria ja lapsia sitten tänne Hingunniemeen. Ja Enni ja Amanda, olette opiskelijoita täällä Hingunniemessä. Kyllä. Minkälainen opiskelupaikka tämä Hingunniemi on? Me ollaan molemmat ensimmäistä vuotta täällä ja itse olen ainakin päässyt tekemään ja kokemaan tosi paljon. Että varmasti semmoinen isoin asia oli nyt noi taitajakilpailut. Toukokuussa oltiin Turussa SM-finaaleissa. Ja siellä tuli menestystä. Tuli menestystä, hopeaa tuli. Eli voi sanoa, että täällä on ilmeisesti huippuopettajat ja ammatinohjaajat. Kyllä on ammattitaitoista opetusta. No entä Amanda? Miten tykkäät täällä opiskella? On ollut tosi kiva eka vuosi ja on päässyt tekemään paljon erilaisia juttuja ja olemaan mukana erilaisissa jutuissa. Kyllä. Miten opiskelut tässä jatkuu sitten? Minkälainen koulupäivä teillä tänään on? No meillä on nyt paljon justiinsa tultiin tuolta pellolta, eli nyt on paljon noita maatilatöitä, että esimerkiksi noita laitumia pitää rakentaa, että niitä uusitaan ja vaihdetaan tolppia ja tehdään ihan uusia. Ja sitten meillä on liikutusta paljon ja nyt on esimerkiksi täällä aikuisopiskelijat tullut ja pitämään meillä maastoestetunteja ja kouluratsastusta, että mahdollistetaan tämmöisiä, että opetustunnit niin tehdään oppilaille. Ja mulla ainakin opiskelut jatkuu ensi syksynä täällä pari kuukautta ja sitten mä lähden Saksaan. Mä lähden työssä oppiin Saksaan. Niin. Näinpä. No tänne Hingunniemeen tulee ympäri Suomea opiskelijoita. Oletteko te ihan paikallisia yläsavolaisia vai tuleeko jostain kauempaa? Iisalmesta. Eli Iisalmesta ihan ilman aikoja. Entä Amanda? Mä oon Kiuruvedeltä ihan täältä. No niin, eli paikallisiin voimiin, mutta tosiaan eri puolilta Suomea tänne Hingunniemeen tulee. Ja kesähummaus sitten 7.6. niin nähdään silloin siellä. Ja onko Jamppa Poni mukana, Sini? Jamppa löytyy myös hummauspäivä. Eli lapset ja vanhemmat voi sitten tulla rapsuttelemaan Jamppaa. Kyllä. Kiitos seurasta. Nähdään ensi jaksossa.